No niin, olisi tiistai aamu, mutta ei muuta kuin hyvää aamua kaikille. Tässä joutuu lähteä asioille, joten ajattelinpa heti aamutoimaa aloittaa tukevammin makkaratestillä. Eli aamupalaksi hieman makkaratestiä. Sinapiksi piti ottaa nyt Turun väkevää, koska muut oli loppu. Ja makkaroiksi olisi sitten tällaisia OK Cabanossi pekonitikkari ja sitten Snellmanin Iivari. Eli tällaiset tulisi nyt sitten testissä. Ja mennäänpä niin tosiaan, tässä pekonitikkari on nimensä mukainen tikkari. Tässä on makkaran persuksessa tikku. Tosiaan, mennäänpä testiin ja maistellaanpa heti. Hyvä savunen pekonikuori, mehukas, maukas. Perusmakkara kuitenkin sisällä, lihana, lihainen makkara kuitenkin. Makkaran kuori pekonin alla jää jotenkin lötköksi eikä hirveästi miellytä, mutta ihan hyvälle tämä vaikuttaa. Tutkitaanpa sinapin kerran. Nam. Sinappi sopii oikein hyvin. No siis se paketti onkaan. Paketti kertoo, että näissä tikkareissa on makkaraa 67%, eli pekonia täytyy olla silloin 33%. Makkaran lihapitoisuus 75%. Pekonin lihapitoisuus 95%. Ja Puolassa valmistettu suomalaista lihasta. Uskoo siihen taas kukaan uskoo. Eli tosiaan makkarassa 75% lihaa. Ja porsasta ja nautaa näyttäisi molempia olevan. Rasva on 24 grammaa. Protskuja 13 grammaa ja 0,9 on hiilareita. Ja tosiaan, tähän tälle arvosanaksi sanoisin, että 3,5 tämä pekoni toimii tuossa. Sääli, että makkaran kuori jää tuon alla hieman lötköksi, mutta ei se nyt haitannut ainakaan toistaiseksi mitenkään hirveästi. Ja sitten tosiaan, testataanpa tätä Iivaria. Ensin ne pelkältä. Nauta maistuu hieman mehukas massa, mutta sileän tasainen ja pehmeä massa. En mitenkään ydinystävä ole tuolle massalle tai makkaralle muutenkaan, niin mä olen. Ja tosiaan, tässä on, otetaanpa sinapin kerran sitten seuraavaksi. Sinappi ei hirveästi muuta tilannetta. Lihapitoisuus 86%, 73% on porsasta ja 13% nautaa. Rasvaa on 21 grammaa, proteiinia 14 grammaa, hiilareita 0,7 grammaa. Ja tosiaan, joku tässä tökkii vasta, maistunpa hieman vielä. Tämä kuori tässä makkarassa on jotenkin outo. En tiedä miksi, se ei oikein meikäläisen suuhun kyllä iske. Ja tosiaan tuo massa on hirveän tasainen, mitään sen omaton. Mutta mitähän tälle voisi arvosanaksi antaa? Varmaan sellainen 2,5/5. Ilmeisesti minulla ja herra Snellmanilla meni taas hieman makunystyrät eri suuntiin. Ja tosiaan, tällä kertaa paremmaksi osoittautui HK Pekonitikkari. Ihan mielenkiintoisia tuttavuuksia. Toisaalta parempaa saa, jos itse käärii jotain hyvää makkaraa pekonia ja käristelee niitä sitten rauhassa. Toki parempaa sillä tulee. Tällä kertaa voittajaksi pekonitikkari ja toiseksi jäi sitten
ruikuttamaan herra Snellmanin Iivari. Se tällä kertaa testistä.